Heippa taas. Tänään on 26. päivä elokuuta. Ja meinasin nyt pistää vähän tähän asiaa ja tämän ikiliikkujan, minkä mä oon keksinyt. Suuri ongelma onkin, että mikä voi estää ikiliikkujaa pyörimästä. Tämän kysymyksen mä tein monelle laivalle ja tuolla kun mä näytin tämmöistä piirustusta, mistä ponttoonit menee ylös ja ponttooni menee alas. Ja kukaan ei pystynyt ratkaisemaan sitä kysymystä. Päinvastoin moni tuli siihen tulokseen, että se on todella ikiliikkuja. Jos se on tosi, että nämä ponttoonit nousee ylös ja laajenee, niin ei se muuta voi olla. Se on pakosta ikiliikkuja. Eli se ikään kuin pyörii tuossa noin laajempana. Ponttooni tuottaa energiaa ja sitten supistunut, niin siitä ei ole vastavoimaa juuri ollenkaan, koska se itsestään menee alas. Näin yksinkertainen on tämä. No, kumpi on helpompi uskoa, että tämä on ikiliikkuja kuin se, ettei se sitä ole? Tämä on kaikille tämä kysymys, jotka tämän periaatteen vaan tietää, niin kumpaa sä uskot, onko tämä ikiliikkuja vai ei? Mikä sen pysäyttää? Se on suuri kysymys. Ja suuri kysymys, mikä voi estää ikiliikkujaa pyörimästä? Ja sitten, siinä on yksi kaveri. Mä en osaa tehdä. Sitten on semmoinen huvittava tapaus. Mä kirjoittelin tuossa aamulla näin, että 1 000 euroa sille, joka ensimmäisenä keksii syyn, ettei ikiliikkujani voi toimia. Tuujuupista näkee ohjelmat, niin päätelkää ja pohtikaa. Niin, joka ensimmäisenä ilmoittautuu semmoisen vastauksen kanssa ja on varma siitä, että tämä ei voi toimia, niin se on 1 000 euroa rikkaampi. Eli haastetta riittää. No niin, tästähän tulee jännä näytös tästä ikiliikkujasta. Mä en anna periksi, niin kuin Ville sanoi silloin yhdessä ohjelmassa, että kuka on tappanut taistelutahdon, kuka ei halua enää keksiä ikiliikkuja, niin se oli siinä mielessä väärässä, että mä en kyllä periksi anna. Tässähän on kysymys siitä, että tämä joko on ikiliikkuja, ja se on mullekin aikamoinen saavutus. Tai sitten tämä on suurta huijausta, ei tapahdu mitään. Mutta mä tiedän 100% varmasti, että tämä toimii, jos se vaan tehdään kunnolla, niin se toimii 100%. Varmasti ei epäilystä. Ja tämä pitäisi pikimmiten saada teolliseen käyttöön ihan energiaa tuottamaan tämä systeemi. Vettä on ja painovoimaa on yltä kyllin, pannaan ne töihin. Tämä on se systeemi, jolla saadaan hyödyntää nämä. Ja kohta on sähkö vaan mielin määrin, jos tämä toteuttaa tämä homma. Kyllä se toteutetaan jo ennen mitään myöhemmin, mutta mahdollisimman äkkiä, että saataisiin energiaa tällä. Tämmöisiä terveisiä tällä kertaa. Nähdään taas.